Oi hellouta jellouta ja nyt taas tässä Deus Exen parissa jatketaan siitä mihin viimeksi jäätiin. Okei, no siinä on meidän Benny taas. Niin. Kyllähän lähdetään tästä nyt vähän käppäilemään. Joo. Niin nää on fessat, joo. Fessat. Miten tää on tämmönen niinku paskat pöksyissä kävelis? Vaikka vaatais Bennistä. On se Bennistä. Oi, anteeksi Benny. Ai, mä oon niin pahoillani. Ai ei mitään. No joo, sä aika kova tyyppi. Indeed. Benny, sä riputtelet noit sun lapsia kaikille. Vitsi mikä sonni sä oot ollu. Varmaan semmoista seksiä jolle, että No niin, Benny. Venaas mä vaan sulle ove. Guest of honor, the Benny. Don't lie to me. No! I don't wanna hurt Not you. the Ben! You're a civilian. But I will if you don't Nyt give tästä me a tulee choice. joku You didn't wanna hurt hieno cutscene juttu. me. Stay home tonight. Oh look! Seraph's attack dog. You're here to clean up before the police bust in? He thinks we're breaking the law. Shut up! All you body polluters break laws. You're all the same. You're gonna have a hard time convincing people you're any different once they hear you had an AUG on your team. What? I found your attack dog in the factoring labs, trying to cut through security with his implanted hackware. Nice try, Cholo. But I would never let one of you freaks on my crew. Back off, Hector. I got business to take care of, understand? If what you say is true, and I'm not saying it is, but I gotta check things out. So me and Oh no! we're leaving. Don't kill the woman! No! Nyt tulee joku... Take it easy. I've got as much interest in finding out who's behind this as you do. I won't stop you. What are you doing? No! No! Quiet, puta. Don't make the man do nothing stupid. You just stay back, and we'll all be fine, Cholo. Police! Stop right there! Any sign of him? Adam, what's happening? What's your situation? Adam! Fuck! No! Tästä auto save. Get back in time! Nää on näitä mahtavia pelejä. Jaa. Autosave on täällä. Don't lie to me! I lied to you! Skip. I want to skip. Thank you. You know I can't let you go with her. Stand down, Hanser! I told you, stand down or this bitch is dead! Bullshit. You're bigger than that. You don't kill civilians. Damn right! I'm a decorated vet, and I won't be jerked around. I need to find out who's behind this, and right now the boss lady's my only ticket out. Listen to me. Whatever's going on, it's big. You've got a better chance of getting to the bottom of it if you work with me. But I can't do a thing until you let her go. Oh Are yeah. you stupid? I don't work with dogs. God, you must think I'm some kind of moron. And who can blame you? Because it's exactly what it must look like to everyone right now. Trapped in here by the cops, and my only option is to take a hostage. How screwed up is that? Humble reason. You are gonna... You just think that taking a hostage is your only way out of here. You're so committed to that tactic, you're not seeing any other solution. Let her go, and you will. Sorry, but I got no choice.
I've got to exploit my advantage. And as long as I hold on to this lady here, you and the cops will be way too scared to come near me. Face it, you got outmaneuvered. The only thing the cops are focused on right now is the safety of the civilians. Same as you. You've risked your life to do what's best for other people. You're not some drive-by banger. Right. Like I need the approval of somebody who sold his soul to the biomod industry. This is out of control. The crusade is going straight into the crapper, and my brother's gonna be hung out to dry. I'm the leader. I'm the one who has to fix things. But I can't because I'm trapped in here. You've got more honor than the man who betrayed you. You're not gonna let your brother down like this. The hacker was expecting civilians to be in the building tonight. You were supposed to take messages and force the cops to silence them permanently. Se oikeesti näyttää ihan kuin toi näin, jos jossain transsissa tai jotain. So obvious. Can't believe I didn't see it till now. He thinks he can just lead me to my death? Think again, cabrón. Voisi tulla messiä vähän helppi. I Noniin. get what you want. So let me go. I got Blade here too, I see. I've got as much interest in finding out who's really behind this as you do, Cabron. Yeah, well. Maybe I'll... Älä mene. Älä I mene. promise you this. Tom. Someone's gonna pay. Oho. Adam, what's happening? What's your situation? Adam! Sanders is gone. Ben! You have been Sure he's just a dude. all along over here. Damn it. Why didn't you do anything? Back here now. The admin building has a rooftop Nah. terrace. Meet for Rita. Not your fault, Ben. Copy. Jensen out. Hack! Siis vaan painellaan nappuloita. No, come on. Noni. Noni. Access granted. Okei. Okkidokki. Kyllä vieläkään tajuu oikein XP-juttuiksi niinku täältä jostain joku tämmönen. Shht, täällä on inventory. What? Okei. No, mut niin. I hear. No, I see. Hack in stealth. Just decrease chance of detection. Jaha. Hell yeah. Ai sitten. Stabilizer. Nää. Mihin tommosia tarvii? No mä oon varmaan aika hyvillä. Joten... En mä vois puhua sille naiselle. Olis hauskaa. I'm fine. I'm fine. You are fine. Just a little shaken up, but what about the other hostages? My husband was with them in one of the assembly labs, and I overheard talk about a bomb. Don't worry, they're safe. Oh, thank God. When those men surprised us, Mr. Jensen, they should not have been able to get in. With the typhoon being moved in and all, I double-checked the protocols myself. Yeah, I expect Pritchard's doing the same thing right now. Stay here. DPD will want to question you. But you and your husband should be reunited soon. Thank you, Joo. Mr. Jensen. Thank you, Mr. Simpson. I trust in you. You should doubt the Ben. Ben was the main character here. You stop everything. Nope, don't do it. Okay. Sorry, Kiitos. the target is on lockdown. I can't let anyone in. But my wife, she's still in there. I need to know that she's okay.
My wife, is she all right? Nope. She's fine. Just kidding. She's fine. Welcome to the briefer. You'll see her soon. I don't know what to say. I think I've given up on her. I misjudged you before. When you said there were no guarantees, I thought you didn't... Well... I did my best, dude. I did my best. And I'll find I somebody fucked it up who at the I first time, but... swear. Time machine! Okay, let's go, Ben. Hän on niin parasta. Take it, I don't need it. We made a lot of people happy. Katso vähän äkäse. Not just in suits. What did you do? No. They pay you to put corporate interests ahead of people. You found a way to satisfy everyone. Guess Dr. Reed was telling the truth about you. Megan, what are you talking about, Malik? Before you were hired, she said the papers were lying about Mexican Town. That you weren't fired from the force. You quit when you realized Protect and Serve had become Protect and Serve the corporate interest. Nice to see she was right. You ready to go? Ready? Yeah, get me out of here, Malik. Your wish is my Malik. command. Climb in. I crawling. No! Ben, don't leave Ben! No! You cruel persons. Ben is my best yet. Oh. No tajun mitä nää voi olla nää julkeita Benillä. Koska on Benilläkin tunteet. Ja se tarkoittaa, että vaikka se on roskis, niin sillä ei olisi tunteita. Tai kohdeltu kuin roskaa. Kela nyt kaikki vain dumpataan sinne. Kelatkaa kuinka paljon paskaa se on saanut niskansa. Siis... no mut siis... Jop. Oi vittu, et on kovalla ääret. Oh. No, resume. Nää, paljon parempi. Paljon parempi. Nyt pääsee taas hyppelehtiin ja seikkailee. New orders just in, Jensen. The boss wants Pritchard to examine the Jensen? typhoon ASAP. Copy that. Thanks for the lift. No problem. Hey, and Jensen, I just wanted to say, I'm gonna get a drink. new look suits you. Like you haven't missed a beat at all. Thanks. So, how's it feel? Being augmented. Excuse me? Don't take it the wrong way. I mean, I've got a few neuro enhancements myself. Discreet ones to help me fly better. But I chose to get them implanted. You didn't. Now that you had a chance to try them out, what do you think? Well, You're right. I didn't choose to get augmented. And I still don't know if I would have if given the choice. But today felt good. Surprisingly good. Dr. Reed said you'd take to them. Said it was in your genes. Just be careful, okay? A lot of people think there's a reason the human body rejects this technology over time. I didn't peg you for the type who gets caught up in metaphysical debates, Malik. I'm not. I told you myself, I've got neuro enhancements. I'm just saying the choices we do get to make inevitably have consequences. Yeah. Tell that to the bastard who did this to me. I hear you. And you know what? You're not the only person in this place who wants to find him. So if I can help in any way, all you gotta do is ask. Actually, there is something. I want to know about the first attack. Fine. what the first Go ahead. attack? Mercs. Did anyone else see them? The men who attacked? Not well enough to get a description. Pritchard got some fuzzy images off one of the Intellicams, but his tapes were all confiscated by Homeland Security. Homeland. I heard Homicide passed it over to Special Investigations. Detroit Special Investigations. They did, for the first month. After that, all I really know is the case is still pending. All I Mr. really know Seraph is is not derp. pleased. Okei. Ja motiivi. I've been thinking about why they attacked. What they were really after. Isn't it obvious? They didn't want us going to Washington. No, Why that was not? just timing.
Hearings can be rescheduled. Somebody else can present Megan's findings. I don't think so, Jensen. They took out her whole team. Declan Faraday, Vasily Savchenko, Nia Colvin, even Eric Koss. The labs their bodies were found in. We're burned to a crisp. I know. The only reason you weren't caught in the fire was because that retaining wall came down. Saved your life, believe it or not. So the whole attack was just to destroy Megan's research. Sure looks that Oh way. my god! Mr. Seraph is hoping to reconstruct it. Okei, It joo, may no take niin. months. Nobody cares. Beep. I'm gonna find them, Malik. I believe you. You've got to... Roger. Parhaimmat dialogit ikinä. Mutta... Where is he? Where is he? Ah! My best friend. Nämä eri suuntiin. Kerit eri suuntiin. Damn, dude, you're as black as a night sky. No, just kidding. Ehkä liian hauska. Hei, nyt muuten se häkkeröiti. Häkkeröiti. Jus. Hack! No. Well, fuck you too. We were testing it when they broke in. Hey, do you know if David is gonna step up? Nope. Well, well. If it isn't Attila the Hun, fresh from the killing fields. If this is about Thank the typhoon, you. I'll get to it in a minute. Now, Pritchard. I didn't risk my neck. Sitten noilla kaikilla on outo nenä. Se on samanlainen. Well, look at Terävä nenä. using the On, mutta big kaikilla muuta varmaan samanlainen nenä. Don't think Onks just tollakin? because you hack through the Oh. plant security system so Voi fast vertailla that you're tässä. an expert on Eikö tossa everything. toisessa vähän enemmän muotoa? Ei, kyllä tää on vähän komeempi. Do tell. Tää on vähän terävämpi. Tää on tämmönen vähän rakettimainen. Diagnostic suite on our network and router security. Joo. To find out how Sanders hacked our Kunnon whole army. botoksin naamasta. The first question to ask Jep, is, jep, jep. whose codes No were joo. Unless Ei pidä arvioida, kun you itse already know. pysty parempaa. Stick to Ei sen kicking puoleen. down doors and shooting people, Jensen, and stop trying to do my job. Your I guarantee you job. will get along better that way. Takkeo. Palkka, palkka, Don't you palkka. have somewhere to be, Jensen? Nope. I'm sure Sarah is expecting Because I your can jump. report. Hello. Okei. Tai sitten... Siinä on jotain kiva. Boost. Broken. Energibaari. Energibaari. What do you think they talk about? I don't know. Bill Gates and Steve Jobs talking about it. Still at the office. Haha. Jännä, että se on oikeesti ihan fyysinen paikka tai silleen... Jönö. YOLO. Bling, bling. I'm telling you, Hugh, he might not have put the gun in Sanders' hand, but it was Taggart's speech to the UN that started all this. William Taggart is nothing if not a shrewd political operator. You know that, David. So for the sake of appearances, I have to look him in the eye and let him bullshit me? With a smile. Always with a smile. We'll talk later. The feeling to be employed. Yeah, you wanted to see me? Yeah, how you feeling? I've had better days. Well, when we're done here, check him at Dr. Markovic. Botoksin At the naamat Lou Clinic vauhdissa. downtown. Get her to get a checkup. If you insist. About Sanders, what the hell were you thinking? Letting him slip away like that? I sent you in there to take care of things. Gamble, noin. Take the charges.
hoping it'll pay off for us later. Sanders was furious when he found out his hacker was augmented. He's not gonna rest till he finds out who set him up. Oh, and you're naive enough to think he'll share the information when he gets it. I thought you were ready for this, Adam. I am. Today's attack was just a shell game being run by somebody else. I intend to find out who and why, so that it never happens to anybody again. Good, because so do I. That hacker in Sanders' group, you're sure he was augmented? I pulled his cables out myself. Yeah, well, the police are saying he's not, and they're refusing to let me see the body, no matter how much money I threaten to pull from their retirement fund. Maybe someone else is offering more. This is So what do you want me to do, boss? interesting. You have to get a look at the corpse. You still got Corpse. friends in the force? You Nyt on think- kaikilla ihan hemot harteja. You think one of them will let you into the morgue? Kunnon pelien rakentaja. Get over to the station and find a way inside. Because if that Mitä hacker was augmented, helvettiä? his neural hub might tell us who he was. Puolimetriset hartiat. sillä. Contact me when you've gotten a hold of it. You got it. Okei. Nyt oikeesti, no toisaalta harteet tekemiä. Sen takia ne luikut ei oikein ehkä on naisten mieleen. Joo. Joo, hieno hymy Herman. Kyllä, kyllä mä vähän ilkeä. Joo. Sinne. Ai ei saa käyttää privaattihissiä. Well, fuck you too. Täällä on hienoja juttuja, samoja tehtäviä. Adam, were you just speaking to David? Tai just I sellainen didn't know pieni. he finished his call. Is everything okay? Hey, my name is Bond. James Bond. Right, like Oh, that it's means Bond! more. The phone's been... Yep, nobody get. Laitetaanko tästä heräs? Kunno pilvenperä. Joo, täältä näin. Ilmastointikanava ja sit... Vois häksää toiletin. Keksinyt parempaa ratkaisua toiletteihin. Tyyli, että se kakkaro aseroi tässä. Vittu sitä kärryn määrää. Vittu ajatukset taas. Se olisi kyllä mahtavaa. it would be high tech. Sitten tää tällainen paljon. Ulos kännäämä. Tykkään siinä mielessä tästä pelistä, että tää on niinku semmonen aika skifi. Mrs. Reed? Adam. Oh, Mr. Bond! And please, call me Cassandra. Call me Cassandra. We could make a good pair. Oh, Cassandra, Mr. Bond. 10 minutes later. Oh, joo. Ei. Taas tää aikapäivästä. Okay, I know what you mean. It's never been the same for me either. I guess it's not meant to be easy. It seems there's just no right way to deal with something like this. And I can't even begin to imagine how things have been for you. All that you can see is All you've been boobs. Yeah. That's, A lot of things 6 months ago. that's why glasses. Sunglasses. At first, I couldn't even believe you were still alive. Just semmonen tilanne. How do you handle all of this? Optimistic. They did what they had to do to save me. And in a way, I can do more now than I ever could. I'm glad to know you take it so well. Many of us wouldn't be able to cope so easily with such dramatic changes. Can I ask why you wanted to see me? Yes, of Nope. course. I'm sorry. I'm here about Megan.
about what happened to Megan. her, or rather about the investigation. Se on kyllä suhkollisen isot ryttää tolla. Miksi? Simply put, I feel something is not quite right with the way the case was Oikeesti jos olisi handled. tommonen toimistohoro, niin kun varmasti kausta tommosia niinku jotenkin semmonen niinku ne on vaan niin yliluonnolliset. Sit tommoset niinku supernatural näin, mut toi puhuu puulle. Kuuntelee yhtä paljon kuin toi ehkä just, jos vois kumminkin. Joo. I never got a chance to. The first thing. Joo, kaikki side missionit. Lean back. Noniin. Jos mä näetkin heitellä. Mitä? Täällä on oikeesti niinku jotain rahaa jossain roskiksessa. Mä ymmärrän, missä purkit kaivaa nää roskiksi. Kuin bueno. Taas näissä aika vapaa-alue peli. Kun luulis, että ei olis. Ei yhtään semmonen niinku mitä mä oletin tai odotin. Tai joku autotallimesta. Oikeesti. Kuka kehittää tämmösen auton? Siis toi rengas. Ja kuinka pienille ihmisille tää on tehty? Siis onks tää semmonen yhden hengen auto? Dodge Sport Car. Tässä on niinku uusi Prius. Jaa. Prius Siberia. Uusinta muovailun. Täällä on hienoutta. Ja sit täällä on niinku polkupyörä. Modernit ja hienot tommoset autot ja laservessat ja sit täällä on polkupyörä. En mä tiedä, tulevaisuudessa oikeesti joku haluu kuntoilla. Noin. Ja sit on niinku tämmöset pienet TVt, kun nykyäänkin on joku 50-tuumasia, niin joo, porukka haluu tommosia. Oho, lehtiä. Ei lehtiä! No! Ja toi, onks toki lehtiä? On. Ja niinku oikeesti niinku tyyli tapahtuu. Just tommonen kunnon ryöstäjän sivukuja. Let's go ryöstettäväksi. Tää on tällainen parkour-mappi. Hop. Toki jännä. Hei sinne. Näytät ikionnelliselta. Got any credits to spare? I'm not gonna lie to you. I'm gonna use them to buy booze. Aika rehellinen tyyppi. Kreditit siitä. En mä tiedä, jos oikeesti silleen niinku. En mä tiedä. Olisiko sitä itsensä humalaa, jos olisi oikeesti asia huonosti tai silleen. Mä en ehkä ihan täällä nyt silleen. Ehkä sitä niinku. Niin kun ottais sitä asetta esille, täällä on kumminkin niinku siviileitä ja sillä hei. Mistä tää laittaa tän pois? Controls! Keyboard. Typon. Aktivoi tamponi, noin. Tampon. Next weapon. Leikko. Eiks niinku oikeesti? Dialogs. Tässä voi oikeesti laittaa asetta pois. For realsies. Keskiklikistä sit voi tähtää tolleen niin. Joo. F. Ihan varmana F. Tai E. Painaa pohjassa. Tai R. Sit se lataa.
Mistä? Laita se pois. Pois. Away I say. Ho. Ähää, noni. Noni. Kato kaikki näppäimet kerralla, niin varmasti toimii jossain vaiheessa. Mitä toi on silleen, oh my god! Aina se on se vitu granaatti. Minkä mä vahingossa vippasin. Hyvä minä. Tuolla on näköjään joku tehtävä. Just tämmönen Explore All. Explore All. Kunnon dyykkari. Hei, hei, hei. Älä nyt. Jumaliste, mun aarteet pölli. Kato nyt kunno. Kaikki pullot. Vitsi, täytyy etsiä toinen roskis. Hei, hei, tuolla on joku hauska. Just tämmönen niinku sneak in. Sillä on ase. Hei, miksi sulla on ase? Hei. Hei. Bodyguardi. You got anything you want to buy or sell? Nope. I'm the guy you want to deal with. Everything's on the computer, right at your fingertips. Tää on kyllä oikein jännä. Koska luulin tätä ihan erilaiseksi peliksi. Niinku ei oo yhtään semmonen mitä ajattelin. No ois myydä kyllä biaria. Selvä. Info. Jaa. Joo, myydään tommonen. Kyllä, kyllä. Stunkun parts. Tai darts. Darts. Shotgun down. Jop. Mutta se on joku invin määrä silleen, että oikeasti kannattaakin myydä niinku jotain panoksia tai jotain. Koska niin. Device, no okei, no. Mitäs tää myy? Ammoja ainakin. Damage upgrade. No paljon ne maksaa? Ja missä se inventori näkyy? See you soon. See you soon. Se oli varmaan täällä jossain. Joo. Niin tossa noin. Kombine. Tuohon. Jaa! Niin on tommosia. Bye. Shotgun. Machine pistol. Jos mä myyn ton. Ja sitten myyn jotain. Vaikka noita ja... Noin. Niin voiks mä nyt ostaa sen ihmeen? Upin tosta, noin. Kiitos ja noin. No ja Sony. Missä se nyt on tossa noin? Use burst fire first. Burst. For shotgun. Jaa. Jännä. How may I be of service? Veaponi.
Eiks mulla ollut joku shotguni? Always a pleasure. Always a pressure. Pressure. No, niin toisen shotguni mulla on. How may I Jos be mä of myyn service? sen ja upeen sitten. Myyn ton. Noin, back, bye. Tossa noin. Hieno juttu. Always a pleasure. Joo, niin on. Sitten on kombineja tuohon. Hieno juttu. Nyt on pumpumia. Joo. Ben. Ei ollut Benny. Se oli Benin serkku Joe. Lisää Joeta. Sammut tässä tulee silleen. Grayson hooked me up with some real tight merch. If Uncle ever get in my face now, I'm ready to pop. Grayson, where he at these days? Yo, where you been, man? You been running shit through that abandoned gas station? Täällä on puslu. Hihi. Just tuntuu, että se on lähinnä semmonen. Hello there. Well, you must be Adam Jensen. A keen observation. Mrs. Reed told me you might pay me a visit. And don't take this the wrong way, but you're kind of hard to miss. I'll try to take that as a compliment. She told me you might have information regarding Megan Reed's case and the attack on Seraph headquarters. Oh boy, what a mess. Total pissing match. We had the feds on our ass, orders from 3 different departments, and pressure from so many lobbyists. It felt like being a scrawny new kid in a prison shower. It is a very Et niinku, high-profile case. tietyllä tavalla ihan mielenkiintoista. Mrs. Reed said she thought some procedures were overlooked. You got that right. I mean, you know how it is. Mrs. Reed told me you used to be a cop. There's always cases where you see the lazy officers taking shortcuts. But this was different. Different how? Too much stuff got overlooked. People seemed way too eager to jump to conclusions, and every time I was remotely insistent, I got turned down by ranking officers. People wanted to bury this thing fast. That's never a good sign. Surely you have something more substantial than this. Yeah, well, that's where you come in. I got a couple of leads I could never fully investigate. I started poking around, but these government-type agents just gave me the creeps. I got scared. Months away from retirement, I didn't know. So what have you... First off... Guess on. Yeah, well... Okay. You'll most likely... Anything else? Yeah. Thanks for that. Oh, let's go. Leave, kiitos. That's all I need for now. Liikaa tekstiä. Siis okei, on kiva niinku kuunnella sillä, että saada... Miksikä toi nimettäis? En mä tiedä, mutta sen mukaan. Mr. Fire Extinguisher. Ei enää tarvitse Mr. Extinguisher. Ihan salee tuolla takana jotain. Take it all away. Tai sitten ei. Hack. Hell yeah. Okei. Vähän paremmin näkymä ja... Access granted. Access granted. No niin. Ihan siis kämppää siinä mitä. Hello honey, I'm home! Mikäs se on? Jännä juttu. Tosi jännä juttu. Ei onks se? Noin. Noni, sanoinhan ihan salee kassakaappi. Noin, hack. Oh, come on now. Mä haluan ton. Mistä se laitettiin? Tuolta. Ei. Tämä. Missä se hakkerointijuttu on? Hacking capture. Use. Yeah. Nyt mä voin. Nyt pitäis voida. Hack.
Heliä. Eli nyt jos mä lähden tosta noin. Access denied. Niin mä voin niinku... niin mä voin vaan stopata sit niitä. Jaa. No avataan sit näitä ovia täällä. Kettu. Suihkuu. Mitäs tää menee suihkuun? Onko tää säkä riittästi? Tää on just tämmönen hetki, että seivataan tähän eteen, että jos kustaa, niin sitten voidaan vaan sillä hienosti. Game shaved. Kohta. Access denied. Siis miten toi niinku... Load! Onko mä vähän väärin? Vaan mieleen. Autoshave. Sheipaa automaattisesti. Kai se tyttöystävä aatteli tehdä tänään ruuassa. Sanoin, että se yllättää mut. Tuosta tehdä kyllä itse sille ruokaa. Spageboa. Nyt vaan loadingia. Tää on mahtavaa, kun katsojien pitää katsoa nää loadingit. No niin, no tää on ainakin reaaliaikainen, ettei sen puolella. Vois vähän kuttia näitä juttuja. Ja sitten taas kohta hack. Hakkeroi. Hack. No, mene. Access denied. Siis miten toi niinku... Onks toi silleen, että mä voin niinku fortifyaa ne kummatkin sitten tästä myöhemmin tai silleen... Niin, miten se niinku... Niin herkästi näy ja sillä tavalla. Kuulemma jotkut on jäänyt jumiin tässä silleen, että... No niinku keskittynyt väärään osa-alueeseen. Let me hack. No yritetään tosta. No, katsotaan. No niin, no. Okei, mä en niinku niitä vois sen jälkeen kun mä oon ne. Access denied. Siis mikä siinä on? Mikä siinä on? Ei vaan niinku voi käsittää mitä noin pitäis sitten niinku silleen tolleen tehdä. Tässä on paljon nopeammin. Kokeillaan silleen perinteisesti nopeudella hoitaa tämä näin. Kyllä varmaan kuttaan tosta pari muuta yritystä. Eli sitten tiedätte se silleen hienosti. Eli tosta toi, tosta toi, tosta toi, tosta toi, tosta toi, tosta. Vittu se ei voi. Saatan. Noniin, nopeudella. Access granted. Access granted. Niin. Hell yeah, ihan vitusti rahaa. Stop Worm Software. Software.
Hei, jääkaappi. Too heavy, ai sen vois nostaa niinku. Mutta joo. I can't take this etäsuhde anymore. Ottaa sen patot sillä sen jääkaapin sillä. Mitäköhän noin tykkää, jos mä heitän sitä niinku Mr. Fire Extinguishille? That was stupid. Ei ilmeisesti hyvä. Ja se on vaan sillä, että se käy mun kimppuun. Kaikki muut tulee silleen... jotain vaan tapahtuu. Nee. Kinky. Pääs vaan. Noni. Tähänkin taas silleen hienosti. Save! Accept. It's time for the shave. Auto shave. No niin, let's see. Hack. Eli. Access granted. Hell yeah. Niin, että jos mä näen, että se menee, toi on aika nopeuspeliä. Oikein siistiä silleen. Tuleeko spurtunut? Hello! Sekin on vähän väärin, että niinku spurkuja silleen dissataan, koska nekin voi olla ihan hienoja niinku ihmisiä. Silleen, kun ajattelee niinku pahaa tehnyt tai mitään. Täällä on niinku spurkuja ja täällä on ihan helvetissä rahaa silleen. Olen spurku, mutta en osaa kirjata aidan yli. Enkä näe kaikkea hohtavana. Niin kuin tämä Hermanni. Paljonkohan tommoset implantit maksaa, mitä tällä on. Tällä Hermannilla. Mr. Fire Extinguisher. Tai sitä näin, just semmonen tutki kaikki hetki. En mä sitä tiedä, onko tää oikeesti kiinnostavaa katsoa, kun mä spurdoin täällä. Spurdoin, siis tutkin kaiken hyvin mielenkiintoisen asian. Siinä, heitetään pois. Ei oo mitään varmaan takana. Ja H, kiitos. Ja sitten häggeröidään. Spudre, noniin. Hak. Tehdään näin, että vedetään eka tonne, sit fortifietaan fortifietaan tuo, mennään tonne. Sanotaan, että voi vittu. Fortifietaan ja sanotaan, että mennään tonne. Access granted. Access granted. No, avas. Kiitos. Täällä on näkään just joku muuttanut. Sitä ei varmaan yhtään vittuta, että mä pöllin kaiken. Joo, kyllä. Se on toinen. Let's hack. No, well, fuck you. Fuck you too. Ihan salee jossain täällä lukee silleen. Tämä on 4110. Too heavy. Hän oli too heavy. Nescafe. Näin. Ei täällä oikeesti niinku mitään. Sotketaan. Keittiönkin. Tehdään laatikkoa. Joo, eiköhän se ollut siinä. Nytpä se ylöspäin. Kaikki sanoo no! Ei ylöspäin. Tälleen fuck this shit. Sehän voi laittaa videoita, hei, jos se kiinnostaa, niin mene tähän kohtaan. Tosi hyvä juttu. Teenpä niin. Ehkä mun pitäis oikeesti vaan mennä eteenpäin tässä pelissä. Finally, he gets it. Nope. Siellä on vielä yksi ylempi kerros. Hei, tää on mun peli. No shit, mut siis joo. Ja nyt on exit. Let me on the roof. Täältä sit hullut parkourit. Ihan varmasti tippuu tonne jonnekin ja satuttaa ittensä ja sit on lapillu kipeän. I can do this shit.
Hei, mä pystyin tehdä sen jutun. Ei huono. Enkä edes seivannu ennen. En käyttänyt Time Machinea. Kelatkaa sitä. Täältä jotkut hullut mestat jonnekin hulluun mestaan. Kunnon secretit täällä. Tekijöiden päät sillä ei ole. Täällä on ihan salee jotain takana. Ei oo. Vai miten niin achievement hunteri tai semmonen. Hack? No niin, asia. No joo. Eli päämäärä tuolla. Eli mä meen tästä. Mitäs mä teen? Teen näin. Noin. Voi vittu. Nyt ei kyllä mennyt ihan putkeen. No niin. Accessi denied. Mä nyt vähän tyrin sen, koska olin liian hidas ja silleen. Hack. System lockdown. Varmasti jos muutenkin tommonen. Ei mitään niinku varmistuspuhelua, että joku on yrittänyt hakkeroida tänne ja tänne. No hauska tää peleissä aina tämmöstä. Hienoa. Et silleen, että jos mä vedän tosta tonne noin ja Fortifyn tonne ja Menee! Ehkä tää on ihan liian jännä peli mulle. Tää on aina silleen, menee. Hacks. No hakkeri! Nettipeli. Sleeping Box. Hello, Mr. Box. Niinku aina tekee jotain niinku, tai tulee ihan jotain periaatteessa turhaa. Mr. Fire Extinguisher. Let's go. Hei! Ai jaha. Oi! Älä hyppää. Hyppää siihen. Olisiko tosta päässyt jonkin? Fuck it. Ei sit tossa päässyt mihinkään. Vähän höpötäkiä sillä. Eli täältä me tultiin, tossa oli toi Kinky Woman. Hello Kinky Woman. Nice letterhosen you get there. Have there. Ja ei! Nyt! Juokse! You have to run. Hitto täällä on asioita silleen kun ajattelee. Ja paljon. Voiks mä niinku oikeesti heittää korjasta täällä? Ei vittu. Melkein. Kattokaa tää vanha korisjämppi. Tässä on mahtava multiplayer sinänsä. Tässä on koristakin, niin kelatkaa. Ei voi nyt oikeesti. Pakko sen on mennä. Vähän kauemmaksi. Oh come on! Please hei. Nyt sinne niin. Ei vaan voi. Sit saa ihan saleen jonkun ätsi. No voi nyt. Oh come on, I know the feeling. IRL. Nyt. Kiitos. Ei vaan voi. Älä voi. Tarvin se update. Noniin. Nyt eli jossain
Tossa noin. Ei! Ei vaan voi mennä. Siellä kun raiskattiin, ihan peruspäivä. Tohon. Ei! Miksi ei? Miksi ei? Tää tullaan kyllä nopeuttaa. Ja semmoinen sellainen hieno musiikki. Ei. Ei vaan vittu. Jos nyt. Ei vaan voi. Nyt, no antaa olla. Ei. No, tossa on häkki. Jos se hakkeroi koriksi. Jos se hakkeroi koriksi. Vitsi mä olisin niin pro. Fuck the athletics. Jos tän vois huijata. Jos mä niinku oikeesti vaan niinku hypin tän. Jonnekin tänne. No. Nyt, kiitos. Noin. Nyt hyppään tänne. Tähän näin. Ja sitten. Miten? Tohon vaan. Really? Tuosta kyllä ihan saleen menee. Saleeseen ei edes voi mennä siihen koriin. Mä hyppään sen korin päälle ja heitän se siitä. Ikä! Ja se terveys fading away. Hop! Ei vaan voi, ota. Noin. Siinä. Siihen. Siinä. Sitten tästä ei saa mitään. Sitten mä huudan. Noin. Hieno ratkaisu. Mut missä se koripallo on? I needed. Koripallo! Tuollakin on kunnon secret, kato nyt sit pääsee. Mut missä on Mr. Koripallo? Ei oo siellä. Missä on Mr. Koripallo? Mr. Koripallo 2004. Mr. Gay Finland. Nyt. Missä? Piti huijata mua. Piiloutunut taakse. Vitsi mikä veijari. Oi. Noin. Noin. Dat vaivan näkö. Mä en tiedä, onko tää enää hauska. Hei. Hetkinen. Miksi mä teet tätä vaan tälleen? Missä koripallo nyt on? Tossa. Noin. Otan tän koripallon. Menen täältä sivusta tälleen sneakisti. Noin. Hyppään tähän. Noniin, nyt. Älä pudota sitä fukin palloa. One more try. Ja sinäkin. Miksi pitää kaatua? Peli kaatuu, kun tää on niin impossible thing. Hop. Noniin, nyt on pallo. Hop. Nyt meni läpi, mut se on mun kädessä. Nyt. Älä nyt Tää on ihan sale, että tästä on joku hullu ätsi. Jos ei oo hullu ätsi, niin mä voin sanoa, että... Sitten mä sanon. Hop. Noin. Pallo on siinä.
Mä haluan sen menevän tonne sisään. Mä pudota sen nyt. Sä et voi... Miksi se voi olla vaan silleen hienosti? Nyt tää on niinku näkymättömissä kärsissä silleen hienosti. Eli. Score! Siinä oli ätsi! Siinä oli ätsi! Siis kelatkaa! Siis onnistumisen tunne. Siis onnistumisen tunne, kun sä et tiedä, että siinä on ätsiä. Mut siinä on ätsi. Ja sä saat sen. Ja sä saat sen. Siis that great feeling of completing something in your life. Huono elämä. Mut siis, tää on taas näet, tää on kyllä putsle-peli. Tää on kyllä semmonen putsle-peli, ettei mitään rajaa. Mut en mä saa työnnettyä tota. Ei se ei auta mitään. Johnson, se ei auta mitään. Hei, tää on nyt Johnson tää tyyppi. Hello! Anybody here? Tää on joku tosi epäilyttävä. Kaikki vaan tunkee tunkee roskiksi. Se voi olla vaikea joskus puhua. Joo, eikä lopeta tää aika pitkä video jo. Tässä kohtaa. Okse. Ohoi. Oli kiva pelailla.